Tervetuloa mun kokkinurkkaukseen. Tänään mä näytän teille, miten tehdään aivan uskomattoman kova rahkasetti. Ensinnäkin tarvitaan jonkinnäköinen ämpäri, kulho ja lusikka, taitorahka, eräproteiini, riisikakkuja, banana, pakasten marjoja, maapähkinävoi, akaasiahunaja ja herkkuperseet voi heittää vähän tämmöstä low sodium salttia siihen päälle, niin vähän korostaa makuja. Moni osaskin on varmaan päätellä, että lähdetään siitä liikkeelle, että tää maitorahka tonne kulhoon. Vähän ruikkas, mutta ei kiinnosta. Sitten joukkoon laitetaan 30 grammaa heraa. Sekoitetaan 2 kappaletta riisikakkuja. Keskikokoinen banaani. 100 grammaa marjoja. Ja noin koko kutti vituiksi. Tosiaan kuvasin jo, kun mä laitoin noin maapähkinävoit tänne, mutta tää paskasovellus kaatui, niin kannattaa tosiaan tarettaa tää maapähkinävoi. Sen jälkeen ottaa sieltä saman lusikalla, heittää tonne 20 gemmiä, niin se tulee varmasti 100% oikein. Pahoittelut äskeisestä kielenkäytöstä, sitten ei puutu enää muu kuin 5 gemmiä hunajaa siihen päälle. Noniin, ja dieetti pilalle. Ollaan näköjään vieläkin vähän rahkas, mut sit puuttuu enää itsessään taikasauva, eli kaneli päälle. Kuten sanoin, niin ne herkkuperseet laittaa sit vähän sitä suolaa. Noin ikään helppoa, nopeeta, hyvää, ravitsevaa. Ei mitään muuta. Aivan upea setti. Laita testiin.